28. kerta, kun Tapsantahti-tellat kohoavat Nokialle. Jukka Heinämäki, Onnensirkus Oy on nyt toista kertaa kaupungin kumppanina rakentamassa tahteja. Mitenkäs järjestelyt on mennyt? No ihan mukavasti. Kyllä ollaan niin kuin rakennuksen puolesta vähän edelläkin aikataulussa. Että eilen tehtiin tosi pitkä päivä ja saatiin rakenteet kuntoon. Ja nyt tehdään tekniikkaa ja koristelua ja loppuviilausta sillä, että huomenna kello 12, kun portit avataan täällä, niin kaikki on valmista. No viime vuosi meni ilmeisen hyvin yhteistyössä kaupungin kanssa. Onko teillä pidempi sopimus jo takataskussa vai mennäänkö vuosi kerrallaan? No kyllä meni viimeksi tosi hyvin, että kun tuntuu, että se yhteistyö löytyi luontevasti puolin ja toisiin. Silloin viime kesän jälkeenhän sitten tehtiin sopimus 2016 vuoteen saakka, että ainakin siihen saakka meillä on ilo ja kunnia tehdä tätä tapahtumaa. Kuinka suuri porukka tarvitaan, että tämmöinen tapahtuma saadaan ylipäätään pystyyn ja järjestettyä kunnialla maaliin saakka? No tietysti ydinporukka on aika pieni, joka tekee suunnittelut ja talven aikana tekee sitä pohjatyötä, mutta sitten itse tapahtuman aikana ja sitä valmistelussa niin taitaa olla vähän toista sataa ihmistä erilaisissa tehtävissä meillä täällä. No Iskola Finlandia jaetaan nyt 13 kerran. Minkälaisia tuntemuksia, onko medialla ollut laajemmin kiinnostusta asiaa? No kyllä kovasti on kyselty ja tuntuu, että nousee hyvin semmoinen kiinnostus ja mä uskon, että se on oikein hyvä tämän viikon kulttuuriuutinen kyllä, koska sillä on kuitenkin niin pitkät perinteet ja siinä on semmoista hyvää odotusarvoa ja mä uskon, että ihmiset ei tule pettymään varmasti. No kun sunnuntai-ilta koittaa, niin mistä asioista Jukka on silloin tyytyväinen? No kyllä se ihan yleisesti on, että jos me saadaan niin kuin tapahtumaan väkiliikkeelle, nokialaiset kokemaan, että me tehdään heidän näköistään tapahtumaa ja vahvistetaan tämän kaupungin myöskin semmoista imagoa ja niitä tavoitteita, mitä kaupunki on asettanut, niin sanotaan, että siitä hyvästä yhteistyöstä varmasti se tyydytys tulee. Me toivotaan hyviä tahteja ja toivotaan kiitos teille jo järjestäjille etukäteen. Kiitos.